Jes, tällä videolla taas tutustutaan tuttuun ja totuttuun tapaan tuohon Teamsin päivityksiin ja pahoittelut, jos vieressä oleva astianpesukone vähän häirihtee, unohin sen päälle. Sori siitä, mutta asiaan. Eli siis, elokuu olisi vuorossa, koulut alkaa, työt alkaa, ehkä osalla on vielä vähän lomaa, mutta enimmällä osalla se elokuussa yleensä alkaa. Siispä nyt on katsottu taas elokuulle, mitä kaikkea kivaa sieltä Teamsista oikein tuleekaan, ja katsotaan vielä lopuksi vähän läpi noita, mitä muuta on tullut tuossa nopeasti kesän aikana. Hypätäänpä koneelle ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ensimmäisenä Microsoft Teams Live Translated Captions in Meetings on Android and iOS, eli Teams Premium-ominaisuus, mutta kumminkin niin ne löytyy nuo käännökset löytyy nyt sitten tuolta Android- ja iOS-puoleltakin, jos löytyy premiumipaketti. Sitten Teams Frosted Glass Backgrounds in Teams Meetings, eli tulee vähän tuommoista jääefektiä tuohon taustaan. Ei ole ihan semmoinen pelkkä blurry-efekti, vaan grafiikkaa ja blurria yhdistettynä, sanotaan näin. Sitä kannattaa kokeilla sitten, kun se tulee tässä kuussa. Sitten Whiteboard Connectors Line Anchoring, eli vielä helpompi on tehdä noita diagrammeja ja sun muita, niin helpottuu tuo viivojen veteleminen. Itse kun ei ole mikään maailman paras tuossa kuviksessa, niin se on hyvä, että tulee tämmöisiä helpotuksia noihin piirustuksiin. Ja sitten Microsoft Vivaa automaattinen kategoriointi, eli jos sulla on Insights-paketti, niin lisenssiversio, niin sä tulet saamaan automaattisia kategoriointeja vähän niin kuin siihen pohjalla, että miten sun kokoukset on mennyt, koko, miten, kuinka pitkät, milloin ja näin päin pois. Siellä löytyy myös one-to-oneit, suuret, pienet, palautut kokoukset ja näin päin pois. Sitten Microsoft Teams Join Zoom Enabled Meetings from Teams, eli Zoomin käyttäjätkin pääsee sitten Teamsin kautta osallistumaan. Se onnistuu sitten tuolta Teamsin kalenterin kautta niihinkin meneminen. Sitten Channel Meeting Invitations, eli kanavakokouskutsuja pystyy tekemään. Se helpottaa paljon, kun on paljon porukkaa noissa kanavissa, niin helpottaa kutsujen lähetystä. Noin, siinäpä oli lyhyet ja ytimekkäät elokuun päivitykset. Totta kai niitä tulee vielä lisää, ja eihän tässä ollut läheskään kaikki. Eli siis nämä on otettu tuolta Microsoft 365 Roadmapilta, sieltä voi käydä jokainen itse katselemassa, mitä löytyy. Jos löytyy jotain muuta kivaa, mä oon itse yleensä ottanut aina vähän, mitkä nyt liippaa lähimpänä tuota edupuolta, ja joskus sinne on sitten jotain muutakin tullut mukaan. Mutta mitäs muuta on tullut kesän aikana? No kaikkea pientä, ei mitään maata mullistavaa. No tietysti joillekin on ja joillekin ei, mutta varmaan suurimpana oli nyt tuo Windows Copilotin hinta, eli se tulee menemään tuonne E3-E5-lisenssien päälle. Siihen tulee vielä 30€ lisälappu. Joku saattaa ihmetellä, että onko se hintansa väärti. Todellakin on. Sen voin sanoa sitten, kun se tulee käyttöön. Suosittelen sitä. Ja nyt julkaistiin tuossa Inspiressä Windows Copilotin korvike tuonne E3-E5-puolelle. Eli nyt on Pingi Chatti Enterprise. Semmoinen tuli julkistukseen, eli se on vähän niin kuin pingichatti, mutta yrityskäyttöön. Eli sinne saat laittaa niitä vähän ei niin julkisia tietoja ja näin päin pois, niin kukaan muu ei tule niihin väliin niitä katsomaan. Eli se on nyt se kauan kaivattu apu, että jos pitää jotain kaavioita sun muita väsätä ja uskaltaako niitä nyt sinne laittaa, niin tähän pingichat Enterprisea uskaltaa. Se on E3-E5 päällä, mutta siihen on tulossa erikseen lisenssointi, eli sitä pystyy ostamaan sitten. Se oli muistaakseni $5 per käyttäjä, että se on suhtkot halpa ja se on ihan kätevä. Mulla on kanavalla on videoita jo siitä, että miten se toimii, eli siis se on perus pingichatti, mutta siinä on vaan Enterprise-tuki päällä. Eli siellä on joka kulmassa näkyy todella suurella, että tämä chatti on suojattu, niin se helpottaa sitten, ettei vahingossakaan mene sinne väärän puolen chattiin, eli tässä tapauksessa nyt sinne yksityisen puolen chattiin. Semmoinen julkaistiin just ennen tuota Copilottia, että jos ei malta odottaa sinne asti, niin pääsee vähän makuun ton Enterprise-chatin kanssa. Se toimii pingi.comissa ja sitten se toimii myös vielä hetkellä tuolla
sivupaneelissa, mitäs muuta. Siinäpä ne oli ne kaksi suurinta. No sitten AI:n puolella, eli tekoälyn puolella nyt on tullut todella paljon. Niistäkin mulla on erikseen videota tuolla kanavalla. Kannattaa käydä katsomassa. Mitäs muuta, koittaa käydä kaikki läpi. Työt alkaa, koulut alkaa, itselläkin loma päättyy nyt heinäkuun loppuun mennessä ja sitten elokuussa taas ruvetaan menemään eteenpäin töitten osalta. Microsoftin kanssa jatketaan Teams-kahveita tai millä nimellä nyt sitten ikinä onkaan. Ei ole vielä mitään julkista kerrottavaa asiasta, mutta heti kunhan tulee, niin kerrotaan. Mutta eiköhän siinä ollut tarinointia taas kerrakseen tälle videolle. Elokuu on nyt paketissa tämän videon osalta. Syyskuu on seuraava, mutta kannattaa seurata kanavia, somekanavia, tube-kanavia, mitä mulla on. Saa laittaa seurantaa, jos haluaa, niin sieltä löytyy aina tämmöisiä koulutusvideoita kautta, jos tulee jotain uusia Microsoftin saralta tai tekoälyn saralta tai niin siltä väliltä, niin sinne ne videot yleensä tulee aika nopeasti niin sanotusti. Suomen kielellä ja englannin kielellä myöskin. Mut joo, siinäpä lyhyt mainostus vielä loppuun ja eiköhän se ole sen myötä sitten kohti uusia videoita.